niin. Se on Veikko pelaa täällä uuden Korpikylä-videon parissa. Tää taitaa olla 6. osa Korpikylä-videosarjaa. Eilen ei tosiaan tullut videota. Siinä vaan ei jaksanut tehdä. Ei oo muita syitä ja sitten vähän oli kiireitäkin. Mut joo. Mitäs me täällä viimeksi tehtiin? Puita lastettiin näköjään lavetti täyteen. Tässä jaksossa vielä myyntiin. Sitten me varmaan mitäs muuta me tässä jaksossa tehtiin. Katsotaan nyt paljon noista saa rahaa, niin jos sitä Unimogia katsottais. Siihen oli tullut päivitys Unimogi-modiin, niin siihen saa jos siinä puukouran laitettua. Niin. Joo, täällä kasvaa rikkakasveja olisi aika paljon. No. Katsotaan. Sitten alettais vaikka tuomaan noita puita tähän jotenkin kasaan. Ois niitä karsiakin. Jos niitä karsis aina kun tuo, niin saatais nätimpiä kasoja. Ja tänne laitetaan osat. Tänne 100 reilu 10 000 litraa. Mut lähdetääs nyt viemään noita polttopuita. Kuormaliina kiinni. Mitäs me tässä käännetään? Miten toi johtaa noin kaukaa? Otti massikan mukaan. Kissa meinaa tulla näppäämistä. Siinä. No. Nyt se ei ehkä ota sitä mukaan. Liikkuu. Oli viime video joku kommentoima, että olisin paras tuber. Mä en ihan usko. Tai sitten ei tiedä paremmasta. No, hyvä, että joku sen tehdä. Vastasin kommenttiin. Oli vähän häkeltynyt sitä, että koko tulettaa multa tollasen. Mä ymmärtäisin, jos mulla olisi jotain parempia videoita. No. Kiitos kommentista. En nyt sattumalta just muista nimimerkkiä. Joo. Viime videoon mä laitoin siis jo nää kommentit tosiaan päälle. Kommentit oli päälle. Tähänkin videoon tulee kommentit päälle. Katsotaan ettei me penkkaa. Kärry ainakaan. Täällä on vähän syvät ojat. No ei tässä kohtaa, just joku oikealla puolella. No vasemmalla. Tässä olisi. Tai tossa vähän taempana on vielä meidän tonttiakin jopa. Aika niin. Iso tontti meillä. Siinä saa kyllä tehdä puuhommia. Joo. Ja nyt meillä on vielä se pelto ja pellon takana vielä se mettä. Ei tarvi ihan heti tonttia ostaa. Muuta kuin jos peltoa haluaa. Mutta nyt aletaan laajentaa tosta. Puita tuodaan sitä metästä. Nyt en leikkaa tätä, ei jaksa leikata tätä kaupallista. Ei tässä kovin pitkä matka. Joo. Sitten voitais jotain kasvihuonejuttuja alkaa suunnittelemaan. Meillä on se 100 tonnin laina. Niin sitä voitais vähän alkaa suunnittelemaan takaisin maksua. Korot on koko ajan. Mitä me
niin se käy. Pitääkö nyt mennä koittaa B-market? Mennään suoraan sinne mökkipaikkaan. Hyvin tää Valtteramäen valmatti on hyvin. Jaksaa vetää. Kyljessä lukee valmatti ja tulee sisään niin valmatti. Se on Valttera valmatti, jos se virallinen tai tuotetekijä valmistaja. Joo. Nyt kun laitan kommentit päälle, niin voitte kertoa kommenteissa, että tykkäättekö te, kun mä ajan tästä sisänäkökulmasta. Mielestäni tuo semmoista realistisuutta ja semmoista, vaikkei sitä tykkää, niin joo. On kyllä hyvin saanut näkyvyyttä tää mun kanava, että 24 tilaajaakin jo, että kiitos joka ikiselle, joka on tilannut kanavaa ja katsoo noita videoita. Ja on tykännyt videosta muuta. Jos joku haluu tehdä palveluksen tälle kanavalle, niin jos laittaa videon loopille vaikka ilman ääniä, niin se tuo näyttökertoja saisi lisää. Silloin ei tarvitse. Tavoite olisi niin tälle kanavalle, että realistinen 100 tilaajaa mä haluaisin saada. Tai no enempi on aina enempi, mutta 100 tilaajaa sinne hyvä. Pitää pakitella. Vähän ongelmallinen paikka tässä. Noi sit. Vetää vielä kerran suoraan. Noin. Niin. Näissä aina vähän oma hommansa näissä linkkapäin. 27 tonnia on rahaa. Niinku 27 tonnia. 20 tonnia tuli rahaa tästä. Aika lailla. Se on kyllä kova. Ei sinne näppäimistä. Ei. Koitan nauhoittaa videosta. Ei. Ei näppäimistä. Päästään kohta ulos. Tuolta pihavarastosta, missä mä pelaan. Niin, rauhoitus siihen. Pääset hiirijahtiin kohta taas. Eiks jää kylmä? Noniin. Pitäisikö meidän katsoa vähän kaupasta, jos jotain ostettais? Katsotaan vaikka nyt tässä. Onks täällä kuorma-autoissa nyt jotain? 61 tonnia. Niin tää, paljon se nosturi maksaa?
se koura on? Tää kattoo nyt sitä modista. Se on. Toivottavasti mulla on se modi päällä. Että paljon sille niinku tulisi hintaa koko systeemi. En mä vielä sitä puukouraa välttämättä tarvi. Joo, täällä tää. 24 ton. Tähän kun mä haluan sen. Näin. Kyllä se aikamoisen hinnan nousu ottaa. No. Se on semmoista. Mitäs mulla oli ostoslistalla? Puukärry. Onko täällä jotain halpaa? Tämmönen. Tämmönenhän me ostetaan. 4 tonnia. Puukärry, että saada vetyä puuta. Noniin. Se me ostettiin. Sitten onkin seuraava probleema. Nostaako se meidän vempele niin korkealle, se meidän pienkuorma. Tai pitää alkaa ostaa tällaista tähän. Valmetin perään. Ostettiinko me tämmönen? Katsotaan. Ei oo. Eli ostetaan sekin. Pieni. Etukuorma. Joo. Mitenköhän me saadaan tää? Ei oo vetokolkkoa tässä. No, pitäisikö meidän leikata siihen vaan kotona näitten kaikkien kanssa? Joo. Otetaan tähän kohtaan leikkaus. Siihen kun ollaan tuo kotipihassa. Joo. No niin, nyt on kaikki vehkeet pihas. Tässä on tää puukärry. Nostin sen kouran jo tänne. Joo, tässä on tää lavettu. Pitäisikö meidän lähteä puuhommaan? Vois kai sitä lähteä. Tuo on uusi kärrykin. Mukavat. Otetaan tää tänne ojaan. Jaksaa ehkä meidän massikkakin. Me pystyy nostamaan ehkä korkeammin. Tänne kytiin. Pitäisikö meidän ajaa valmiiksi näin? Oikein päin. Otetaan nyt ihan timelapsea hetki. Noin. Sitten haetaan massikka. Koska siitä sitten timelapse vaan massikan kanssa. Kauas ollaan kuvattu. 16 minuuttia. Intro vielä vähän. Tehdään tästä joku 25 minuutin video. Hetki timelapsea. Se on vaikea arvioida oikeesti.
Joo. Siirrytään timelapsen pariin.
No niin, tässä on nyt pukuhommia vähän tehty ja oli siinä vähän säätöäkin, kun eihän toi massikka nyt, miten mä nyt näyttäisin, niin pieni maavara, niin kun se uppoo tonne Korpikylän maaperään, niin ei se siellä mihinkään mennyt. Piti maalata vähän tästä. Sitten se aina meni tonne ojaan ja muuta. Hyvää säätöä, mutta tuli ehkä vähän pidempi video, en tiedä vielä. Tässä on editoinnissa sen sitten omaan. Joo. Tässä kohtaa mä kiitän ja kuittaan. Se on moro.